Joo, sehän on päivää täältä ja tai huomenta. Ja täällä on Veikkaustoreissa nyt viikonlopun sitten kampanja, eli kaikki tuotteet miinus 20% ja koodilla VK Weekend. Eli minä laitan sinne kuvaukseen sen koodin, millä saa sitten sen alennuksen voima ja kaikkia muita tuotteita se koskee se alennus, paitsi tarjoustuotteita, loop-tuotteita tai sitten vekkulivieheitä. Kaikkia muuta paitsi niitä. Niistä ei ole se 20%. Ja sittenhän tänne on nyt ruvennut pikkuhiljaa valumaan näitä settiä. On jikisetti kuhalle, Pro Ahven settiä, kuha 2 löytyy, kuha 3, jikisetti Ahven 2, Ropsot setti. Ja moneen hintasta ja kaikille jotta. Osassa tullut jikit mukana, osassa ei. Ketkä haluaa valmis jikiä ja sinne mitä on valittu, minä olen valinnut ja hyvällä väreillä, niin siellä on semmosia ja kaikissa seteissä tullut pottukoiratarrat, kalamitat mukana. Ja niissä on kaikissa seteissä on kaikki valaamina siimat, kaikki on puolattu, kaikki on niinku, se on niinku lähtövalaamissetti tai kun suoraan päässä jo kalalla. Ja sieltä vaan tutkimaan ja mitä kiinnostaa nyt settejä ja kaudelle hankkia ja näin, niin siellä niitä löytyy ja muutenkin tuotteita löytyy yllin kyllin ja jikiä. Sieltä löytyy nyt ne Lucky Johnin jikit, Daivat, Patriotit, kaikki mallit löytyy ja hirveä määrä löytyy sieltä Veikkaustoreista jikejä ja toimitukset on tosiaan nopeet sitten, että samana päivänä yleensä kun ihminen tilloo, niin siellä Jussi, tai kaksi Jussiahan siellä on, niin ne laittaa tavarat tulemaan, että sen pitempään ei tarvi odotella. Mutta ei mitään, näihin kuviin ja tunnelmiin ja palataan ensi videossa uusin kuvioin astialle. vkstore.fi